Joo, heippa kaikki, jotka katsoo tallenteen, niin Eija Hagelberg, Koltiksi Exo Groupilla täällä, ja meillä on tänään aiheena laidunlaskurin täyttö ja käyttö. Ja Philip Meyer, Holistic Management-kouluttaja Mantereen tilalta, on tätä kertomassa. 3.2. oli tosiaankin laidunnuswebinaari, missä mainittiin tämä, ja Tuomas Mattila vähän esitteli sitä laidunlaskuria, mikä on Tuomaksen kehittämä Excel, ja nyt Philip kertoo siitä sitten tarkemmin. Ja tallennetaan tämä luento, ja sitten tämän jälkeen voi sitten kysellä. Siellä on yksi käsi ylhäällä. Otetaan kysymys heti ensi alkuun. Ole hyvä. Ja täällä huomenta Laukaasta. Mulla heti tuli, kun mä kokeilin tuo laskuria äsken, niin tuli mieleen se lammashomma, kun se nyt on nautajuttu. Niin mä kokeilin sitä, että mä niitä kiloja muokkasin, mutta siihen mä tarvitsin sitten vähän apua, että miten sitä fiksataan, kun se määrähän on. Tietysti se niihin kilojen mukaan ilmeisesti tekee sen, että miten paljon rehua tarttoo, mutta siinä on sellainen juttu, että jos siihen voisi miettiä, miten sen sitten muokataan lampaalle, tai mitä mun pitää ottaa huomioon. Kiitos. Se ei haeta ollenkaan, kuin koska lampat ja nauta ne syö, ne syö se sama määrä kuivuaine eläinpainosta joka päivä, ja se noin 3%. Sitten kun laitat siellä, missä se lukee standard eläinyksikö, tai eläinyksikö, vaan se keskinäinen, miten on nyt se naraslammas nimi, ja kun laitat siihen se keskimääräinen paino, esimerkiksi 70 kilogrammaa, se laskee sen sitten ihan automaattisesti sopiva. Ja, mutta minä näytän sen vielä, se tuli sitten esi. Ja kun se ei olisi selvä, sitten voit sitten lopussa vielä kysyä. Ja, mutta se on ihan sama, onko sitten lampaita, vuohia, tai onko se sopi kaikille eläinlajat, kotieläinlajat. Hyvä. Joo, hyvä. Tehdään sillä tavalla, että varmaan Filipille sopii kanssa, että saa ilman muuta kysyä tässä matkan varrella. Laittaa chattikenttää myöskin. Tähän matkan varrella, että saadaan tästä keskustelemaan, se on nyt tarkoitus, että tämä laitetaan siis tuonne Carbon Action Clubille, pistetään tämä sitten tallennejakoon, mutta keskustelu sitten loppuun vielä sen jälkeen, sen tallennuksen jälkeen. Ja ekaksi Filip esittelee siis nyt tätä vähän vielä pikkasen teoriaakin, jos täällä on uusia, jotka ei ollut silloin 3. päivä kuuntelemassa, ja vähän, että mihin tämä liittyy, ja alkaa esitellä sitä, ja sitten loppuaika varataan tosiaan tälle vitsi, kun mulla on nyt jotenkin sanat hukassa tänään, mutta tälle, niin kun te voitte vielä kysyä omia kysymyksiä, ihan semmoista niin kun kädestä pitäen ohjausta nyt koronatyyliin. Mainosta tähän alkuun kuitenkin vielä uudistavaa viljelyn e-opistoa, että jos te ette ole vielä sinne kirjautuneet, niin menkää opiskelemaan sinne lisää tästä samasta teemasta ja muista aihepiireistä, se tämmöisenä alkumuistutuksena. Mutta mennään asiaan. Tässä oli nyt tämä on hyvin tämmöinen konkreettinen aihe, nyt mennään niin kuin käytännönläheisesti pitemmittä puheitta, niin aloitellaan ja ole hyvä, Filip. Kiitos, Eija. Ja kiitos kaikille, että te olette mukana. Kevät alkoi, ja sitten varmaan teille on myös kotitilalla varmaan aika paljon kiire. Kiva, että te otette vähän aikaa, ja minä toivon, että te saatte myös sen verran teille sopivat tiedot, että te pystytte parantamaan teidän oman laidunnussysteemit askele per askele. Tänään se ajatus on, että ensiksi minä haluan, koska minä tiedän, että muutamia ihmiset ei ole ollut viimeisenä mukana, haluan antaa teille tämmöinen vähän ne perusteet, ne laidunnusperusteet, ja että te saatte vähän tämmöinen konteksti, miten se homma toimii ja mikälaisia, miten päälle se perustuu. Sen jälkeen me puhutaan vähän laidunnussysteemin kantokykyistä. Koska se on aina tärkeä tiede, onko se, riittääkö mulle se rehua? Se on se ensimmäinen kysymys. Onko minun eläinten määrä mahdollisesti jo liian iso? Ja se voi hyvin olla, että kun meille olisivat liian paljon eläimiä, että se toimii yksi vuosi.
se voi toimi 2 vuotta. Ja sitten se kuivaus iskee ja se laidumet on heikentänyt jo 2 vuotta ja sitten se ei ennen riitä. Sitten on pakko uudistaa laidumet ja siis sitten se varma ei ennen riitä. Ja sitten se voi just syntyä tämmöinen negatiivinen kierros alaspäin. Ja sen verran se on tärkeää tiedä, onko minun rehomere ihan oikeasti riittävä. Hyvä. Ja sitten se viimeinen askel ja se kaikin tärkein on just se laidunnussuunnitelma, se asiakirja, se Excel-taulikko, mistä te voitte sitten laita kaikki tiedot. Se on se viimeinen askel. Se on hieno, mutta se konteksti on tärkeä, että te pystytte käytä sen tehokkaasti ja sopivasti. Just. Minä haluan se tie kertoa meille, että laidunnus ylipäätä sille asuu se potentiaali, että me siirtämme hiiltä maaperän. Hiili se on tärkeä, koska se hiili, me puhutaan hiiliökonomiasta. Se hiili on tämmöinen, on maaperän ökosysteemi vähän kuin meille se raha. Ja? Kun meillä on riittävä paljon hiiltä, meidän mikrobit, mitä osa maaperässä ne voi hyvin. Ne voi antaa juurille just se, mitä ne juuret tarvitsevat, ne juuret antaa sitten mikrobille se, mitä ne tarvitsevat. Siinä on koko ajan tämmöinen vaihtokauppa olemassa. Ja laidunnussysteemit, sieltä se määrä, miten pystyt sieltä laidunnuksen kautta maaperän, siinä on aika isoja eroja. Me näemme siellä, että keskimääräiseltä me pystymme siirtämään 0,4 tonni vuosittain, mutta ne kaikin parhaat laidunnussysteemit pystyvät siirtämään melko 20 kertaa niin paljon. Mistä se johtuu? Miksi se on näin, on varmaan se kysymys. Ja yksi syy on, että ne laidunnussysteemit, mitä pystyvät siirtämään enemmän, ne ovat just suunniteltu. Ne ovat suunniteltu näin, että me huomautta sen, että ne kasvit tarvitsevat lepo. Näin, että ne pystyy jatkuvasti tuota sokerit ja aminohappoja mikrobille. Sen jotakin, mitä me usein ei mietimme. Ja se on tärkeä ymmärtää. Se on myös hyvä tietää, että meidän laidumet siirtää keskimääräiseltä 0,4 tonni hiiltä maaperän. Ja viljamaat valitettavasti joka vuosi menetään noin 0,3 tonnia. Sitten laidumet on keskimääräiseltä sen hiilen sieton tai hiilen varastointin näkökulmasta paremmin. Se on näin, että laidumet ei automaattisesti kehitty siinä, että ne tulivat parempaa ja parempaa, mutta kun me suunnitelmme meidän laidontastrategia, sitten me pystymme pikkuhiljaa siirtämään meidän laidumet parempaan suuntaan. Ja se on tärkeää. Se ei ole automaattisesti näin, että me täytyy uudistaa laidumet. Se on mahdollista parantaa laidumet, kuin me parantamme meidän laidunnustavat, te köytänot. Se varmasti kaikin tärkein ajatus tai se kaikin tärkein paradigman muutos on se, että me täytyy ymmärtää, että meidän laidumet ne ovat ökosysteemit. Erittäin tärkeä ökosysteemit. Ja ne voi hyvin, kun meidän vesitalous on hyvin toimiva, kun meidän ravintokierto toimii hyvin tarkoita, kuin se lehtimassa, mitä tippu maalle, kuin ne mikrobit integroi sen suhteessa nopeasti, kuin meidän biologinen yhteisö, kaikki mikrobit on siellä olemassa. Minä just kerroin ennen kuin se esitely aloitti, että me just otettiin viikko sitten tämmöisiä maanäytet, missä katsottiin, kuinka paljon mikrobit on siellä oikeasti asumassa. Ja onko se hyviä mikrobia tai onko se huonoja mikrobia. Ja miten ne toimii yhteensä. Ja se on selkeästi näin, että viljamaalle on paljon vähemmän mikrobit kuin säilyrehomaille. Ja säilyrehomaille on taas paljon vähemmän hyviä mikrobit kuin laidunmaille. Ja vanhat laidumet on vielä parempaa
kuin nuoret laitumet, koska se ökosysteemi koko ajan kehittyy eteenpäin ja kuin se on hyvin hoidettu, se koko ajan, joo, se koko ajan kehittyy ja parantaa. Ja sitten loppupeleissä se on myös tärkeää, että meidän energiavirtaustoimi tarkoittaa, että meillä on aina kasvipeitteisyys ja riittävä paljon kasvipeitteisyys näin, että ne kasvit pystyy hyödyntämään se aurinkovalo, mitä tulee ilmaiseksi taivasta tai aurinkosta. Se hieno juttu, kun puhutaan laiton maalta, on se, että meillä on ne kaikki 5 uudistavan maatalous perjanteet tai jutut, mitä on tärkeää, että se systeemi toimii hyvin jo olemassa. Meidän laidonmet on usein ne ei muokata ollenkaan tai ne muokata suhteessa harvoin. Meillä on koko ajan elävä juuret maaperässä. Niin sanoin, että ne juuret on erittäin tärkeä, koska ne jakaa just sokerit, ja sokeri on myös suurin osa on myös hiili. Niiden mikrobien kanssa meillä on maaperän panssari olemassa. Mitä se on? Se on just se kuollut biomassa sen maapinnan päälle. Se funktio on erittäin tärkeä, koska se suojelee sen maa. Se suojelee sen maa, kuin se syksysaaret iskee, ja se suojelee sen maa, kuin se lunta sulaa tai kuin se tuuli on kova. Ja meillä on eläimet mukana, ja ne vaikuttaa sen maa, kuin ne syö se ruoho, mitä siellä kasvaa, ja ne vaikuttaa sen maa ja sen maan kasvukunta myös niiden ulosteiden kautta. Ja meillä on aika paljon biodiversiteetin. Viime vuonna me laskettiin suhteessa nopeasti, kuinka paljon erilaisia kasvia kasvaa meidän laidunnusmaalle, ja se oli yhtellä peilolla 23. Mutta minä uskoisin, että se lehtisi melko 40 tai vielä sen yli asti, kuin otetaisiin vielä vähän tarkemmin ne erilaiset kasvit esiin. Että se lehtikohta on erittäin hyvä. Nyt se on vaan se kysymys, miten me pystymme jatkuvasti kehittämään meidän laidunmaat näin, että ne sieltä pikkuhiljaa enemmän ja enemmän hiiltä maaperän, ja sen kautta me pystyy tuota enemmän ja enemmän rehua, ja sen kautta me pystyy kasvamaan ne eläimet paremmin, tai me pystyy nostamaan meidän eläinten määrä, ja sen kautta me saamme loppupeleissä kestävästi enemmän rahaa myös tilille. Se on sitten se ajatus, ja kaikki lehti sieltä maasta. Ja. Tärkeä on ymmärtää, että meillä on erilaisia työkaluja olemassa. Meidän luovuus, tekniikka, lepo, tuuli, eläimet ja organismit, raha ja työ. Ja se laidunnus toimii näin, että me otamme meidän luovuuskäytön, me teemme laidunnussuunnitelmat näin, että me säästämme teknologiaa tai tekniikka. Me antamme kasville lepo, näin kuin me tarvitsemme lepo, myös kasvit tarvitsevat lepo, että ne voi hyvin, että ne jatkuvasti pystyy tuota. Ja me integroimme eläimet näin. Eläimet tarkoittaa meidän lehmät, meidän lampat, meidän vuohet, mutta myös meidän organismit. Me integroimme näin, että ne auttaa meille parantamaan meidän maan kasvuskunta. Ja sen kautta me saamme toivottavasti enemmän rahaa ja säästämme myös joku verran työ, koska se uudistaminen jää pois, kun se on hyvin tehty. Se töydennyskylvi voi myös jäädä pois, puhdistusniitto voi jäädä pois, ruiskuttaminen voi jäädä pois ja näin poispäin. Et aika paljon juttuja me voimme säästää. Viime vuonna minä tein yksi tämmöinen talousanalyysi, ja se kaikin kalliin laidunnussysteemi, miten minä tiedän vähän paremmin, se on tällä hetkellä melko, se on 18 kertaa kalliimpi per hektaaria kuin meidän laidunnussysteemi. Että se ei ole automaattisesti näin, että laidunnussysteemit on harpa. Kun me käytämme kaikki panokset, mitä on mahdollista, ulkopuoliset panokset, mitä on mahdollista, laidunnus voi olla aika kallis. Ja? Mutta se potentiaali, mitä siellä asuu, on se, että se voimme olla se kaikin halvein ja ympäristöystävällinen tapa jo hoitaa ja kasvaa eläimiä.
aika paljon tekijät vaikuta meidän laitonus, meidän laitonuskausi, meidän laitonussysteemit. Me haluamme, että meidän elämät on terve, että meidän taloustilanne on hyvä, että se homma kannattaa. Motivaatio aika nopeasti loppu, kuin se ei kannata. Me haluamme, että meidän maa, meidän ensimmäinen ja varma tärkein resurssi, meidän luovuus ja me olemme se kaikin tärkein resurssi, koska ilman meitä se ei toimi, mutta sitten se tulee jo se maa, se on se peruskivi. Se täytyy toimi ja sitten ne ihmiset täytyy voi hyvin omalla tilalla. Paljon erilaisia tekijät vaikuttavat meidän päätökset, mitä me täytyy tehdä joka vuosi, ja ne vaikuttavat myös meidän laidunuskausi. Ja kaikki tämmöisiä tekijät me pystymme integroida laidunussuunnitelmaan. Minä haluan myös, koska se on mulle tärkeä, näyttää, että kun me puhumme, ja me puhumme tänne tilannetajoisesta laidunuksesta, tai usein kutsutaan sen myös adaptiivinen laidunus tai uusitava laidunus. Melko automaattisesti, kun me teemme tämmöisiä laidunussuunnitelmat ja me koetamme ymmärtää meidän laidunussysteemit ökosysteeminä, meidän on kuitenkin aika paljon joustavuus, mihin me laitamme meidän fokus. Ja? Me voimme laidunta näin, että se eläin on se keskipiste, mutta me voimme myös laidunta näin, että se maa on se keskipiste. Se ei tarkoita, että ne eläimet ei voi hyvin, kuin se maa on se keskipiste. Ei, se ei tarkoita sitä. Mutta se tarkoita sitä, että me, kuin se maa on keskipisteltä, meidän ajatus on vielä enemmän, että me antamme jotakin takaisin ja me ruokintamme meidän mikrobit vielä enemmän, että meidän hiilensietopotentiaali ja sen kautta meidän multavuus pikkuhiljaa kasvaa ylöspäin. Esimerkiksi meille on nyt vuokrattu noin 20 hektaaria uusi maita meidän tilakeskuksen ympärille. Ne on ollut tavanomaisia viljapelto noin 40 vuotta, ruiskutettu ja kynnetty, ja siellä on kasvanut pääsääntöisesti ohra. Niiden multavuus ja maarakenne on aika huono, ja siellä se keskipiste on just se maa. Ensiksi rakennetaan meidän perusresurssi, tai parannetaan meidän tarkin resurssi, se maan kasvukunta, ja sen jälkeen me pystymme sitten taas fokusoida ja keskityä enemmän siihen, että meidän elämät siellä saa se kaikin energiarikas ja proteiinirikas rehua. Just. Toisella meidän laidunmaat, mitä toimii jo hyvin, siellä se fokus on, että ne eläimet saa energia- ja proteiinirikas rehua laidunuskauden ympärille tai läpi. Täällä taas se kuva, tai se dia, se kertoo ne erot, mitä meillä on. Se oikealle oleva laidunussysteemi, se on se jatkuva laidunussysteemi. Me näemme, että siellä se vesitalous ei toimi hyvin. Se kasvipeitäisyys ei oikeasti kova. Meillä on aika vähän mikrobia siellä maaperässä. Ne juuret ei kasva syvälle. Meillä ei ole lepo olemassa. Miksi? Koska ne eläimet on koko ajan samalla alueella. Me ylilaidumme liian kova laiduntamme ensiksi ne kasvit, mitä ne eläimet haluaa syödä. Me liian vähän laiduntamme ne kasvit, mitä ne eläimet ei halua syödä. Ja sitten me ylilaiduntamme ne kasvit, mitä ne eläimet on syönyt jo kerran uudestaan ja uudestaan, että ne kuolevat pikkuhiljaa pois ja meidän systeemi muuttuu pikkuhiljaa huonommaksi ja huonommaksi. Sille keskelle on se tyypillinen rotaatiolaidunnussysteemi. Meillä on se tietty meidän lohkot, sanotaan nyt 6. Ne ovat samankokoisia ja ne eläimet sieltä sitten joko sanotaan nyt 5, joko 5. päivä sitten eteenpäin. Ja se, kun meillä on 6 lohkot, joko ne lohkot saa noin 15 päivän leppo. Ja se voi riittää
kasvuskauden alussa, koska kaikki kasvaa niin nopeasti, mutta heinäkuussa se voi olla liian vähän ja sitten tulee taas tämmöinen negatiivinen spiraali, negatiivinen kierros, että ne eläimet syö, mitä on olemassa, ne huuto, ne haluaa eteenpäin, me sietämme ne eläimet nopeammin ja nopeammin ja nopeammin, ne syö enemmän ja enemmän kasvit, mitä ei ole saanut lepo, ja sitten se kasvu loppuu kokonaan. Ja sitten meillä on se tilannetajoinen laidunsysteemi, mistä puhutaan tänään. Se on se, miten meillä on erittäin paljon lepo. Ja? Ne eläimet on harvoin siellä samalla paikalla. Tarkoittaa meidän ökosysteemi saa tila, muut lajet saa tila. Meillä on siellä paljon enemmän lintuja, koska meidän mikrobimäärä on isompi. Mikrobit antaa eläimille kuin sateenmatoja ja kovakuoriaisia rehua. Ja ne kovakuoriaiset on sitten taas linnuille rehua tai ravinto. Ja näin meidän ökosysteemi saa tila, meidän ympäristö voi hyvin, meidän eläimet voi hyvin. Me voimme hyvin, koska me saamme jatkuvasti, kestävästi siellä jo lihatuotettu. Just. Täällä muutamia kuvat, mitä minä otin. Siellä oikealla puolella on just tämmöinen pelto. Se on noin 5 vuotta vanha. Se on ylilaidunnettu ja me näemme, että siellä on tämmöinen aika iso tiivistyshorisontti olemassa. Me voimme miettiä, kuinka paljon vesi se maa oikeasti voi ottaa vastaan, kuin vaan ne ensimmäiset 15 senttimetrit on, sanotaan, hyvä maa, siellä se murorakenne on hyvä ja toimiva. Meillä on vähemmän maapanssari olemassa, vähemmän lehtimassa siellä pinnalla ja vähemmän hienojuuristo. Se on usein se tämmöinen tyypillinen tilanne. Se on saanut apulanta, ne juuret ei ole saanut sen motivaatio, että ne kasvaa syvempi. Se apulanta vaikuttaa myös kovalla tavalla. Se mikrobin toiminta ne ei voi hyvin, vaan bakteerit voi hyvin ja me haluamme myös siellä sieniä. Ja sitten se systeemi toimii vaan, kun me antamme siellä enemmän ja enemmän panoksia, apulanta. Ja näin poispäin. Ja se toinen puoli, se oikealla oleva puoli, siellä meillä on omalta tilalta otettu tämmöinen lapiokoe. Se laiton siellä on yli 10 vuotta vanha. Meillä on selkeästi tämmöinen maapanssari olemassa. Se on vaikea nähdä, missä se maapanssari aloittaa ja missä se loppuu. Se on erittäin hyvä indikaattori, koska sitten me näemme, että ne mikrobit jatkuvasti integroi se biomassa maaperän ja ne juuret kasvaa yli 35 senttimetriä syvälle, paljon enemmän vesi varastotila. Se tarkoittaa myös, että meidän kuivuus ei iske niin helposti, koska meillä on enemmän tilaa ja samalla enemmän korkeampi multavuus ja se tarkoittaa taas, että me pystymme ottaa enemmän vesi kiinni ja merkittävän paljon enemmän vesi. Tällainen laitoma, missä se multavuus on 8%, se pystyy periaatteessa varastoida neljäsosa Suomen keskimäärisenä tuleva saden mielestä, noin kuinka paljon se on, noin 200 miljoonaa, ne se pystyy varastoida. Ja sitten meille ei oikeasti ole ennen tämmöisiä kuivausongelmia, tai kuin se kuivaus on pitkä, se kuitenkin vaikuttaa tämmöisiä maita paljon, paljon vähemmän. Viime viikolla, tai nyt 2 viikkoa jo otettu lapiokoet, se oikealle oleva koe on just se viime vuonna perustettu 40 vuotta ennen viljelty maarakenne on sen aika vaalea, se on myös indikaattori, että se siellä ei ole paljon hiili maaperässä. Se murorakenne ei ole oikeasti olemassa, se on tosi karkea ja huonorakentainen, se vesi siellä seisoo nyt vielä. Sitten me siirtymme keskelle, siellä on 2 vuotta sitten perustettu ja tilannetajoisesti laidunnettu laidunmaa, se murorakenne lehte alhaalta ylöspäin ihan samalla lailla, ne hienojuuret kasvaa suoraan alaspäin, ei sivolle, ja meillä on sademattoja ja jo paljon elävä
paljon mikroorganismit siellä ja makroorganismit, kun saadaan matoja olemassa. Ja sitten oikealla puolella se on jo yli 10 vuotta vanha, hyvä muodorakenne ja samalla se on paljon tumempaa. Kaikki kolme ne ovat hiesusavet, sama maalaje, ihan eri ulkonäkö. Kuin me laiduntamme tilannetajuisesti, se on tärkeää, että me antamme jonkun verran lehtimassa olemassa. Sen kautta ne kasvit pystyy jatkuvasti assimiloida, tarkoittaa, että ne jatkuvasti pystyy tuota ja sen kautta ne jatkuvasti pystyy jakaa sokerit sen niiden mikrobien kanssa. Mutta se on myös näin, että kun meille on se maa koko ajan peitetty, se mikroympäristö siellä on hyvä. Me saamme koko ajan enemmän ja enemmän nuoria kasvia myös itämään, siemenet itämään. Ja koska meidän laidunmaat on just näin hoidettu, kuin se ruohokasvi ja se barkokasvi haluaa sen, just ne sopivat kasvi itä, koska ne ovat just ne kasvit, mitä haluaa kasva vakavalla ökosysteemillä, kuin se hyvä laidunmaa on. Me näemme myös, että just semmoinen se eläinten vaikutus, lanta, se alaspäin painotu rehua, se kostea maa, se muodostuu tämmöisiä just ideaalisia olosuhteet, että siemenet voi itä. Ja sitten me saamme tämmöinen jatkuvasti itse uudistava laidunusmaa. Siellä just se yksi kuva, miten näytte, että kun me laiduntamme näin tilannetajuisesti, kun me otamme sen laidunussuunnitelmaköytön, meille on enemmän eläimet per neljä. Se tarkoittaa melko automaattisesti, että meidän lanta ja virtsa on tasaisempi levitetty. Tasaisempi kuin esimerkiksi jatkuvat laidunuksessa. Ja se voi sitten olla just näin näköinen, että ensiksi ne eläimet on siellä, ne syöpuolet, ne jätepuolet, ne levitään ne lannat tasaisesti ja sitten se kasvaa tasaisesti takaisin. Ne ruohokasvit ja parkokasvit saa just ne palota töysin. Yksi iso heikos rotaatiolaidunuksesta on se, että se ei otta ylipäätä se tyypillinen ruohokasvuköyrä mukaan. Se ei mieti sitä. Me näemme Suomessa ympäri maapallolla, että kasvit kasvaa keväällä suhteessa nopeasti, koska aurinko riitä, aurinkovalo riitä ja kosteus riitä. Meidän Suomessa kasvava C3-kasvit, ne ei pysty assimiloida, ne ei pysty tuota sokeria, ne ei pysty hyvin kasvaa, kun se tulee liian kuuma. Just kesäkuun lopussa, heinäkuun alussa, siihen elokuun keskivaiheessa. Ja? Se tarkoittaa, että ne kasvaa täysin takaisin ja tarvitsee enemmän lepo. Ja se laidunussuunnitelma pystyy myös huomioida just sen, että kasvi tarvitsee kuin ne olosuhteet on liian kuiva, enemmän lepo, ja kun me pystymme integroida sen suunnitelman, sitten meidän rehu riitä myös, kun ne olosuhteet ei ole täydellinen. Tärkeä tiede on, että me haluamme jatkuvasti ruoho, mitä ei ole liian nuori, kuin siellä oikealla puolella, mitä ei ole liian vanha, mitä on siellä vasemmalla puolella liian nuori, oikealla puolella liian, liian vanha. Me haluamme just tämmöinen vaihe 2 oleva nurmikasvi, missä on paljon lehtimassa olemassa. Samalla se ei ole siellä näkyvissä. Ne juuret on myös täysin kehittynyt ja pystyy tuota jatkuvasti jatkuvasti sokeri. Jatkuvassa laidunsysteemillä me valitettavasti usein näemme just se kuva, että meille on erittäin nuoret kasvit, ne ovat ylilaidunnettu, eläimet syö niitä koko ajan, ne ovat tosi lyhyt, se maa on paljana, sen lämpötila sille maan pinnalla voi olla 15-20
20 astetta lämpimämpi kuin siellä ruohikossa, se tappa mikrobit aika tehokasti. Ja meillä on ne vaihe 2 olivat ruohokasvit ja rikkaruohot, ne kasvit, mitä ne eläimet ei koske. Se tarkoittaa myös, että ne eläimet saa liian energiarikas ruoho tai liian energiaköyhä ruoho. Ne ei saa tämmöinen jatkuvasti se sama energia- ja proteiinitaso, ja se sekoittaa niiden pötsiin myös jatkuvasti. Ne ei voi hyvin. Ja minä olen nähnyt tiloja, ja missä eläimet on siellä laitumilla, samannäköisillä laitumilla, ja ne koko ajan pyyri laitumilla, ja ne koko ajan liikkuu, ne ovat epärauhallisia. Ja siellä se isäntä miettii, että miten kiva ne ovat, niin vapaa ne ovat koko ajan liikelle. Mutta se syy, miksi ne ovat liikelle, olisi, ne on etsinyt koko ajan rehua. Ja niiden pötsi oli koko ajan liian tyhjä, ja ne on syönyt just se erittäin energiarikas rehua tai se liian kuiva rehua. Se on sitten myös tosi mielenkiintoinen näköinen, kun siellä on tämmöinen ripolilanta ja sitten tämmöinen tosi kuiva lanta samalla laitumella. Se on myös yksi hyvä indikaattori, mutta haavoin on just tämmöinen täydellinen oleva donut-näköinen tai leipä-näköinen lanta näkyvissä. Sitten miten se laidunnussuunnitelma tekee? Se mahdollistaa sen, että me saamme meidän eläimet oikealle paikalle, oikealla aikana ja oikeasta syystä ja oikealla köytöksellä. Ja näin, että ne tekee, mitä me haluamme. Se kuva on otettu meidän tilalta. Se oli myös heinäkuussa. Se oli kuiva vuosi meille viime vuonna. Kasvusto on aika hyvä. Ne eläimet siellä, se laidunnuspaine on noin 100 000 kilogrammaa. Lähes 100 000 kilogrammaa per hektaari. Se on aika kova, mutta ne eläimet, ne ovat tosi rauhallisia. Niiden pää on suurin osa on alaspäin. Ne syö, ne keskity syömiseen. Niille on turvallinen olo, koska se lauma on lähellä. Ja yksi aika kiva sivuvaikutus on myös, että se sonni, miten se on just se aika, miten täytyy astua, ei täytyy kevele kauas. Se on aina lähellä. Ja ne velimatkat ei ole liian kova. Se pystyy sen just tästä syystä myös astu paljon enemmän lehmiä. Ja kirjalla, tai minä löysin erilaisia numerot, mutta Suomessa usein sanotaan, että yksi soni, se maksimi, emomiere on 30, ja meillä on noin 30, se toimii meille hyvin, mutta siellä jenkisenä sanoi, että se voi kasvaa 100 emuen asti. Että just se tasainen rehulaadua ja ne lyhyt velimatkat, se just tekee sen, että se sonni ei tarvitse sen energiaa ja pysty sen kautta astu enemmän eläimiä. Nyt me pikkuhiljaa yhdistämme meidän valikot, että me saamme se laidunnussuunnitelma aikaiseksi. Se oli nyt se perustieto, se konteksti. Se ensimmäinen kysymys, ja minä laitoin sen, koska se oli mulle niin iso ja tämmöinen kokemus, tämmöinen paljastus, että Suomessa usein se laidun ei riitä eläimille. Se syy voi olla, että se viimeinen tuen kauden alussa me täytyy nyt pitää 0,3 tavanomaisella tilalla tai luomutilalla 0,35 eläinyksikö per hektaari. Se on nousut se eläinmäärä per hektaari. Se voi olla, että monet tilat se laidunmäärä ei ole kasvanut samalla lailla. Se voi olla yksi syy. Samalla minä olen nähnyt sen, että usein emänät ja isänät keskityvät siihen teknologinen kehitykseen. Esimerkiksi maitotilat ostaa lypsyrobotti ja sen kautta se on pakko nostaa se eläinmäärä. Ja ne rakennukset sopii siihen,
kaikki on siellä hyvässä kunnossa, mutta ne laidun maat ei riitä. Ja sitten se voi olla, että kun se kesä on satainen ja se vesimeri riitä ja kaikki on ihan ideaalinen, että se riitä vuosi, se voi riitä vielä kaksi, mutta sitten se pikkuhiljaa ne laidun maat menee huonommaksi ja huonommaksi. Ja sitten se on tosi vaikea sitten parantaa, koska me ei saamme sen aikaiseksi, että ne kasvit ei ole liian kova laidonnettu tai ylilaidonnettu. Ja ne eläimet ei kasva tai tuota tai kasva ja tuota niin hyvin kuin ne voi tuota. Mitä laidumen kantokyky tarkoittaa? Se termini tulee ökologiasta. Ja se tarkoittaa sen, että kuinka paljon meidän ökosysteemi pystyy kantamaan. Tai Jim Gary sanoi sen näin, että laidumen kantokyky kuvaa sitten eläinyksikömäärä, jonka laidun pystyy ylläpitämään vuodesta toiseen. Niin, että eläinten tuotantotaso, ja se on tosi tärkeä, vuodesta toiseen, ja sitten eläinten tuotantotaso pysyy vakioina. Ja molemmat on tärkeä, koska se voi olla, että ne eläimet on siellä aina 120 päivää, mutta joka vuosi niiden kuntoluokka tippuu alaspäin ja niiden tinestysprosentti, kuinka paljon emot tulivat tiine tai lampaat tulivat tiine, se valitettavasti koko ajan laskee. Ja? Tai se verotuspaino vasikoille, lampaille tai karitsoille koko ajan laskee. Ja? Sitten jotakin on väärin. Kuin meille on hyvät, kun meidän laumat tuottaa sen verran jatkuvasti hyvät määrät maito ja liha ja vasikat kasvaa hyvin ja se rehua on riittänyt kuivalla vuodena ja hyvällä ja huonolla vuodella, sitten se on aika varma, että meidän biomassa kuiva-aine laidumilla myös riittää jatkuvasti. Ja? Okei. Okay. Miten nyt mitatetaan, että meillä on riittävä paljon rehu? Ja? Se ensimmäinen juttu on, että me otamme tämmöinen koe. Se on suhteessa helppo. Me otamme tämmöinen metrimitta, kaksi niistä. Ja me leikämme otamme yhdeltä neljältä se ruoho pois. Just kuin se on täysin kasvanut. Noin 25 senttimetriä korkea. Me otamme se rehua. Me laitamme sen korin, sitten me punitsemme sen rehun ja me saamme se tuore massa. Ja? Sitten me täytyy kuivata sen tai me täytyy avioida se vesipitoisuus. Ja sitten me tiedämme, kuinka paljon kuiva massa kasvaa per neljä. Ja kun me tiedämme, kuinka paljon kuiva massa kasvaa per neljä, me voimme helposti laskea, kuinka paljon kuiva massa kasvaa per hektaari, ja sitten suhteessa helpompi, kuinka paljon kuiva massa kasvaa jo kaikkialla. Esimerkiksi meidän laidunsysteemi on 20 hektaaria, kuinka paljon siellä kasvaa. Just. Se kuulostaa varmaan monimutkainen, mutta se on se tapa sitten varmistaa, että meillä on riittävä paljon rehua. Okei. Okay. Sitten meillä on tämmöinen termini siellä, se on se eläinpäivä. Ja se on aika tärkeä. Se tulee myös laidunnussuunnitelmista vasta. Se eläinpäivä on se kerto, kuinka paljon yksi eläin syö per päivä. Ja se on aina se sama prosenttimäärä elonpainosta. Se on aina 2-3% elonpainosta. Tarkoittaa 1,450 kilogrammaa painava emolehme, se on aika pieni emolehme, syö, onko se nyt 13,5 kilogrammaa kuivamassa. Ja? Okei. Sen kautta me pystymme sitten laskemaan, kuinka paljon eläinpäivät meidän laidunnussysteemi antaa meille. Ja kun me jaetaan sen määrä laidunnuspäivällä, tarkoittaa, me jaetaan se eläinten päivämäärä meidän laidunnuskauden pitykseen, sitten me saamme sen määrä eläimet, miten me pystyy kantamaan. Ja SAO tarkoittaa standard animal unit,
standardisoitu eläinyksikö. Ja sitten me tiedämme, kuinka paljon meidän systeemi pystyy kantamaan. Miten on yksi sao? Yksi sao voi olla meidän keskipainoinen lehme. Ja, se on yksi sao. Kun meidän lehme keskimääräiseltä painaa 500 kilogrammaa, sitten se 500 kilogrammaa lehme on yksi sao. Lehme plus vasikka lasketaan yleensä 1,5 sao. Ja? Ja se verotettu vasikka lasketaan 0,75 sao. Ja sitten se sonni on 2. Ja? Lampaita, koska sille alussa tuli se kysymys. 6 lampaita on yksi sao tai 12 karitsa on yksi sao. Meidän laidannussuunnitelman lomake laskee sen melko automaattisesti ja sen verran se on paljon helpompi. Ja? Siellä me laitamme vaan meidän painot. Me täytyy vaan tiedä, kuinka paljon meidän elämät painaa. Sitten se laskee just kaikki tämmöisiä juttuja ihan automaattisesti. Mutta se konteksti, se tieto on kuitenkin tärkeä, että te tiedätte, mitä se oikeasti laskee se juttu. Täällä se kuva. Otetaan tämmöinen neljä. Leikataan tai kierrätään kaikki ruokakasvit, kaikki kasvit siellä. Punnitsetaan ne kasvit. Ja sitten meillä on tämmöinen vääntötesti. Ja esimerkiksi, kuin me puristetaan se ruoho kovaa ja siellä valo paljon neste, sitten se kuivuainepitoisuus on 25%. Kuin me puristamme se ruoho kova ja siellä ei, se on meidän iho on kokonaan kuiva, kuin se oli viime vuonna tosi usein. Me ei näemme, että siellä on yhten, se ei valo yhten vettä, siellä, se iho on ihan kuiva, se tuntuu näin, että siellä ei olisi ollut kosteus. Sitten meidän kuivuaine on yli 45%. Se on aika hyvä tapa arvioida, koska sitten me ei tarvitsemme se kuivuusprosessi, me ei tarvitsemme vaagat ja erilaisia juttuja siellä mukana pelolla. Tärkeä on myös, että yksi neljä ei riitä, koska aika usein meidän laidunmaat tuota eri lailla. Ja me täytyy ensiksi miettiä, okei, miten meidän laidunmaat tuota, ja onko siellä eroja, ja sitten minä otan, kun yksi tuota tosi vähän, se toinen tuota enemmän, ja se kolmas tuota just on tämmöinen hyvä, mutta ei liian hyvä kasvava laidunmaa. Sitten minun täytyy ottaa 3 koeta esimerkiksi. Se olisi hyvä alku. Täällä taas tämmöinen hyvä, tämmöinen tiivistetty esimerkki. Siellä on 4 laitumet. Ne koet on otettu, se ensimmäinen 4, mitä otettiin, sille saatiin 100 grammaa kuivoaine per 4. Tarkoitus, siellä oli 1000 kilogrammaa. Per hehtaari olemassa, se lohko on 2 hehtaaria iso ja se laidunnetaan 2 kertaa vuodessa. Tarkoittaa, se kokonainen kuivoainetuotanto pelolla on 4000 kilogrammaa kuivoaine. Sitten jaetaan sen, se on se eläinpäivä 15. Miksi? Koska yksi eläin siellä painaa 500 kilogrammaa ja sen kautta se syö 3% elon painosta, ja se on just ne 15 kilogrammaa. Ja sitten me saamme ne laidunnuspäivät, mitä se yksi lohko ja A, antaa laidunnuskaudella. Ja 260 eläinten päivää. Se tarkoittaa, että yksi eläin voi syödä siellä 266 päivää, tai 266 eläimet, just tämmöisiä standardisoitu eläinyksiköt voi syödä siellä 1 päivä. Ja? Sitten ne lasketaan kaikki lohkot, kaikki eläinpäivät yhteen ja me saamme se eläinten päivä summa. Jaetaan sen laidunnuskauden pituksella ja me saamme se kantakyky. Kuinka paljon eläimet meidän systeemi osaa kantaa.
Ja? Ja, kuin se lopputulos on 27 standardisoidu eläinyksiköt, ja meille on 22 lehmä, sitten se on hyvin mahdollista, että se riitä. Kuin se on 35, se kannattaa sitten aika tarkkaan katsoa, riitikö se, tai se kannattaa miettiä, miten minä pystynkö myydä muutamia eläimet pois hyvällä hinnalla riittävän aikaisemmin, näin, että minun laidunskausi onnistuu hyvällä tavalla, ja minä pystyn jatkuvasti parantamaan ne laidunukset. Koska, kuin minä sanoin jo, kun meillä on liian paljon eläimiä, se parannusprosessi ja se hiilen sieto ei oikeasti voi toimia, koska se koko ajan me ei pysty huomioida se 50-50 sääntö. Tarkoittaa, se jäännös ei tule olemaan. Sitten se pintalämpötila on liian iso. Sitten ne mikrobit ei saa se, mitä ne tarvitsevat, koska ne ruoat on liian kovin laidunnettu ja meidän laidunet ei voi kehity eteenpäin. Ne kehity sitten usein huonon suuntaan, kuin minä alussa näytin. Miten me voimme tehdä, kun meillä on liian paljon eläimiä? Se ensimmäinen juttu on vaan, mä ensiksi katson, onko mulle vielä laidunmaat olemassa. Koska se aitoisprosessi ei, se ottaa aika, se ottaa vähän hiki ja hermotkin, mutta se on yksi juttu, mitä me voimme vaikuttaa aika helposti. Se eläinten mielen vähentäminen on yksi mahdollisuus. Kuin se on mahdollista, koska usein se on näin, että se eläinmiere on just sille, missä se pitäisi olla, että me saamme ne eläinten tukit. Sitten lisäruokinta on yksi juttu, mutta se aina tuo myös sisäloisia ongelmia. Ja se hukkoprosentti, se rehua, mitä jää maalla, on yksi ongelma. Sitten se usein on, ei ole levitetty siihen pellolle tarkoita. Se on sitten yhtellä paikalla ja siellä on paljon vietsä ja lanta ja näin poispäin. Yksi mahdollisuus voi myös olla, että ne eläimet on vain päivällä tai vain yöllisellä laitumilla. Tai me sitten jaetaan meidän laumat näin, että esimerkiksi yhtellä tilalla se oli näin, että ne lypsylehmät hyvin tuottavat lypsylehmät, ne ovat pihatossa ja sitten ne hihot on saanut se etuoikeus laitumille. Just. Koska kun me saamme se eläinten mieli pienitetty, sitten me pystymme kasvamaan se tuotantopotentiaali pikkuhiljaa ylöspäin. Se tarkoittaa, että se voisi sitten hyvin olla, että me pystymme pikkuhiljaa lisätä taas eläimiä. Ja se olisi sitten varmaan se tavoite, että lisätetään sitten pikkuhiljaa terveellä tavalla eläimet laitumille. Yes. Nyt minä puhuin tosi paljon. Montako teiltä tekevät jo laidunnussuunnitelmat? Saanko tämmöinen arvio? Kuinka paljon yksi ihminen laittaa just se käsi ylös? Kaksi. Hyvä. Montako ihmiset on nyt mukana? Täällä on nyt 20. Tarkoittaa, että 18 ei teke vielä laidunnussuunnitelmat. Ja se kysymys varmaan on, että montako teiltä sitten muista kaikki? Just kun me mietimme, kuinka paljon erilaisia tekijät on siellä vaikuttamassa, kuinka paljon muista sitten kaikki, mitä laidunnuskaudella tapahtuu ja mitä pitäisi muistaa. Minä en muista. Minä en muistaisi, että se on just se laidunnussuunnitelma, mitä antaa mulle se rauha, että se ei ole pakko enää muista. Se on vaan pakko tarkistaa ja se on pakko suoraan sen laidunnussuunnitelman. Se on yksi erittäin, tullut se kaikin tärkein juttu, se antaa mulle joustavuus, koska minä pystyn reagoida riittävän aikaisemmin ja se antaa mulle mielenrauhaa. Se stressitaso laskee koko ajan alaspäin, koska minä tiedän, minä tiedän, kuinka paljon rehua on suurin piirtein kasvamassa. Kyllä joka vuosi on vähän erilainen, se me tiedämme, mutta aika hyvin minä pystyn jo ennakoida, että se rehua, kuin se on vaan tämmöinen keskimääräinen vuosi, se riitä. Joka vuosi minä saa enemmän ja enemmän tietoa sisäänpäin. Se laidunnussuunnitelma, minä ymmärsin kohta varastoimulliset tieto, minä näin
nausekommen und kuivo eine Tuotanto per Hektari ylöspäin, der laske kosen, minne saan sitten myös tiedot laumasta sisään, minne tiedän kuinka paljon monet tilat punitse ne vasikat, kuin ne verota niitä, monet myös punitse omat lehmet, tai me otamme ne kuntoluokot, luokotelo köytön. Joka vuosi minä saa enemmän varmuus siitä, että ne juttut, mitä minä teen, toimii. Ja se on jotakin erittäin hyvä, koska meillä on niin paljon juttuja, mitä me töitä tehtiin joka päivä. Me mietimme, meidän kone on pakko huolta, meidän talostilanne on pakko tarkistaa ja me maksamme laskut, me hoitamme lapsia, me hoitamme eläimiä. Siellä on niin paljon epävarmuutta ja niin paljon erilaisia juttuja, mitä me täytyy käsitellä. Se on aina hyvä, kun jotakin on suhteessa varmis, yhtellä paikalla, selkeä. Sen kautta me pystymme kommunikoida, vuorovaikuta. Meillä on esimerkiksi aina harjoittelijat tulossa Itävallasta. Minä olen itävaltalainen se on se syy, miksi Itävallasta. Ja se on mulle se keskinäinen vuorovaikutusasiakirja. Ne saa sen laitonuskartat ja sitten ne tiedävät aika hyvä, miten ne töitä tehtiin. Ne ovat 17 vuotta vanha, se kesti niille aina viikko, kaksi, että ne oikeasti pystyy suhteessa hyvin avioida, mitä se tarkoittaa, kun jätetään puolet, kun annetaan puolet, milloin se lauma näytän näin, että niille, ne ei ole saanut riittävän paljon rehua ja näin poispäin, mutta ne osa sitten, ja se laitonussuunnitelma on se keskeinen juttu. Ja myös kiva lomotarkastus, tai ylipäätä tarkastus, meillä on tämmöinen asiakirja varmis, mitä me voimme näyttää, okei, meidän elämät on ollut siellä, pelton nimit, hektaarin määrä, laidunuspäivät, kuiva-aine tuotanto, ja se on paljon helpompi esitä, miten me oikeasti on tehnyt peilona. Täällä on yksi käsi ylhäällä, onko kysymys vai liittyykö se vielä tuohon äskeiseen Filipin kyselyyn näistä laidunnussuunnitelmista? Kysy vaan Maija, kun sulla on kysymys. Joo, se jäikin se mun käsi pystyyn näköjään. Mutta hei, mä voisin kyllä kysyä itse asiassa. Hyvä. Mulla oli tuosta ruohotestistä, vääntötestistä semmoinen kysymys, että missä vaiheessa se kannattaa tehdä? Kannattaako se tehdä ennen laidunnuksen aloittamista? Minä sanoisin, että just ennen kannattaa ottaa se ensimmäinen kuva ja sitten tiedät, kuinka paljon kuivoaine kasvan sitten systeemissä. Joo, kannattaa. Ja se kannattaa vain muutamia kertaa tehdä, kun se tuntuu näin, että sinun käsitys, mitä sille kasvaa, ei sopi ennen oikean sen, kun se ei oikeasti sopi sen kanssa yhteen, mitä oikeasti on sille kasvamassa. Että vaan, että saat se tunne, kuinka paljon on sille pelona. Mutta ennen laidunnuskauden alussa sen varma hyvä aika, ihan suoraan ennen. Päivä tai kaksi, että tiedät, okei, se on nyt se tilanne, hyvä. Tai viikko, että pystyt reagoida vielä. Joo, kiitos. Hyvä. Minä teen sen muutamia kertaa vuodessa, vaan että minä saa se tunne, että mihin se matka menee. Just ennen laidunnuskauden alussa minä teen sen. Mulla on sitten se laidunnussuunnitelma jo valmis, mutta sitten minä pystyn vielä adaptoida sen, kuin se on kuin se ruohomieri, miten oikeasti olemassa on ihan erilainen. Mutta me saamme, kuin me, esimerkiksi se ensimmäinen juttu nyt keväällä se oli, että minä vaan kevelen sen laidon yli. Sitten minä katson alaspäin. Ei autosta sitten pelolle, ei ihan suoraan ylhäältä alaspäin, niin minä katson kuinka hyvin se laidon voi. Onko se tarvi ollut kova, onko paljon kasvit kuollut? Sitten minä saan jo se ensimmäinen tunne. Okei, voiko se nyt hyvin tai huono? Sitten minä voin merkata, että se lohko kasvaa hyvin. Siellä lohkolla se tarvi on sitten aika paljon. Se tarvi on vahinkoinut aika paljon ja näin poispäin. Ja sitten kun minä otan sitten just se
se väntekoe ja punitsen se rehomeri ja saan kuinka paljon kuivaina sille kasvun, niin saan koko ajan enemmän ja enemmän tiedo ja enemmän ja enemmän varmuutta. Just. Sille takana tiassa siellä on se laidunsuunnitelma näkyvissä. Se keskeinen juttu ja se, minne sanon jo usein, on se lepoaika. Se on jotakin, kuin me teemme rotaatiolaidunnossa. Se ei tule usein keskusteltu, mutta se on oikeasti se keskeinen juttu, että me antamme riittävän paljon lepo. Me pystymme myös suunnitella se laidunsuunnitelma näin, että me katsomme esimerkiksi, että ne eläimet täytyy olla 15. päivä lokakuuta, koska siellä on sitten se toinostuspäivä sonille, just siellä navettaa pelolla, koska sitten se eläinten kuljetusvaunu tulee. Sitten me pystymme suunnitella se koko laidunnuskierros näin, että ne on myös just siellä, mihin me haluamme, että ne ovat. Ja sitten se integroi just ne kolme tärkeä. Hyytyykö mun kone vai hyytyykö Filipin kone? Ilmeisesti Filipin hyytyy. Syvä okay. Hiljaisuus. Filip, jos sä oot siellä, niin me ei kuulla sua. Pitää odottaa hetki. Moi. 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 Nyt saat taas täällä. Hyvä. Hyvä, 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 hyvä. Yes. Katsotaan nyt ne suunnitelmaperusteet vähän läpi. Ensiksi on hyvä määritellä, mitä me oikeasti haluamme. Haluamme ensisijaisesti hoitaa maat tai haluamme, että meidän elämät kasvaa niin hyvä kuin mahdollista. Se kannattaa tiedä, kuinka pitkä ne lepojaksat pitäisi olla, että just ne kasvit, miten meidän laidunnusmaa kasvaa, saa riittävän paljon lepo. Se kannattaa, ja se on just se kantokyky, kannattaa tarkistaa, riitäkö meille se rehumäärä. Ja mitä teemme vuonna tulee meille on se, että meillä on myös teemme vuonna enemmän rehua, miten eläimet pystyy syödä. Ja kun me teemme tämmöisiä laidunnussuunnitelmat, me pystymme myös varastoida rehua. Varastolaidunnus on se tekninen termini siihen. Näin, että ne eläimet saa vielä olla laitumilla ja saa rehua kuin se laidunnuskausi tai se kasvukausi ja se on meille 15. päivä lokakuussa keskimääräiseltä kuin se loppu. Me pystymme integroida ja me täytyy miettiä erityistekijät, esimerkiksi kun yksi peilto on huonossa kunnossa, me voimme sitten huomioida sen, että se on esimerkiksi sitten laitetaan sen ensimmäinen laidunnuskierroksen loppupäässä, että se saa niin paljon lepo kuin mahdollista. Joo. Just näin. Ja se on aina pakko hyvä, tai aina hyvä, kun me suoritetaan sen. Se ei automaattisesti mene sitten hyvin, mutta meillä on yksi asiakirja olemassa, miten me voimme tarkistaa. Joo. Se on myös hyvä miettiä, mikälainen maisema minä oikeasti haluan, koska meidän eläimet on työkalua, mitä me pystymme käyttämään näin, että me saamme sen maisema aikaiseksi, mitä me haluamme. Esimerkiksi, kun meillä on joku vanha pelto, sillä meillä teemme vuonna yksi tulossa, missä on paljon pensat, sitten ne eläimet voi hoitaa sen maisema siellä. Mutta sitten ei kannata laittaa varmaan ne vasikat sinne tai ne nuoret sonit, mitä täytyy kasvaa mahdollisimman paljon, sitten kun meille on siihen sopineet umpilehmät esimerkiksi. Että me voimme myös miettiä, mikälainen eläin ja ei vain se laje, mutta myös se tuotantotaso sopii mihin hyvin. Ja kaikki muut on jo hyvin sanottu, mutta tämmöisiä kysymykset johtaa se suunnitelmaprosessi. Ja sitten vielä se voi myös auttaa eteenpäin
miten usein ne haasteet, mitä meille on. Seillä tihjys ei voi olla riittävä paljon, se tarkoittaa, että ne eläimet, sillä on liian vähän eläimet per hektaari, ja sitten se eläinten vaikutus ei ole riittävä hyvin, ne ei syö tasaisesti, se on se juttu, mitä me haluamme, että ne syö tasaisesti. Myös englanniksi sanotaan the good, the bad and the ugly, tarkoittaa, että ne syö se hyvä ruoho, se ei niin hyvä ruoho, ja ne rikkaruohot, minä 2 vuotta sitten mulla on ollut yksi uusi perustettu pelto, siellä on ollut perjanteessa 50% jauhosavika just, ja se oli erittäin kuiva se vuosi, kuin monet teiltä varmaan muista, ja joko laidunnuspäivä oli tärkeä, koska meidän laidunnussysteemi tai meidän lauma oli suhteessa iso ja se just riitti. Ja sitten minä mietin, mitä minä voin tehdä. Ja minä myös hyödyntän myös ne rikkaruohot. Ja kun laidunnetaan tilannetajaisesti, se on myös mahdollista integroida just tämmöisiä tempoja. Että annetaan niille sitten syödä ne rikkaruohot ja ne on voinut hyvin. Ne on kasvanut. 5 päivää oli sitten niille riittävä, mutta minulla oli tiedossa, että sen jälkeen tuli taas hyvä laidon. Ja ne pelot olivat hoidettu ja me saatiin sieltä kaikista irti, mitä oli vaan mahdollista saada irti. Usein ongelma, että meillä on liian lyhyt lepojaksot. Mitä on se sopiva lepojakso? Meillä on alussa 30 päivää ja sitten heinäkuun alussa meidän lepojakso. Me pidennetään sen. Ja sitten se on 60 päivää. Ja se vähän sama kuin säilyy rehua pelona. Me haluamme, että ne kasvit kasvaa täysin takaisin. Ja että ne palota täysin. 25 minuuttia aikaa. Riitä. Iso juttu monille on myös, että se infrastruktuuri ei ole joustava. Tarkoittaa, meillä on vain pystyvät aitat, just rotaatiolaidunnussysteemit on usein näin rakennettu, että meillä on muutamia lohkot ja se on sitten se. Ja kiva on myös, kun rakennetaan uusia laidumet, että integroidaan se mahdollisuus, että me voimme laita erilaisia lajeja sinne, esimerkiksi jo lampaita ja lehmät sopii hyvin yhteen aika pitkälle. Usein me avioimme se eläinten ravintotaave myös vierin, koska me ei tiedämme, kuinka paljon ne painaa. Se oli myös, koska usein punnitsetaan ne vasikat, mutta ei ne emot. Ja se jalostus oli myös aika haavoin lehti siihen vaagalle. Ja jos se rehumerkin. Tärkeää myös, että me soitetaan meidän eläinten kuntoluokka, että me tiedämme oikeasti, riitäkö se, miten ne saa. Just. Ja se on, usein ei mietitä näin, mutta meidän kesä on lyhyt. Me täytyy myös miettiä, milloin meillä on loma. Se olisi myös kiva saada muutamia päivä kesä nautittu ihan rennosti. Ja se laidunnussuunnitelma mahdollista sen myös, että me integroimme just sen. Esimerkiksi laitetaan sitten ne lauma aina tilakeskuksen lehdelle, että ne harjoitelijat pystyvät hoitamaan sen helposti. Ja kun joka eläin sairastuu, sitten se hoitokaasina on sitten lehdelle. Täällä on sitten ne askeleet, mitä me otamme. Se vaikutus oli monimutkainen, mutta se laidunnus lomake teki sen ihan automaattisesti. Varmaan tärkeä on huomioida se vaihe 2. Yksi laidunnussuunnitelma sopii aina yhdelle laumalle. Me puhutaan sitten, se sopii solulle. Se on se tila, missä yksi lauma laidontaa. Ja meille esimerkiksi meillä on se emolehmän, vasikan ja jalostussonne lauma ja herren lauma. Niille on tämän vuonna 35 hektaaria maita
se on yksi solo, sitten meillä on se hiho, herrenlauma, niille on noin 15 hektaaria maita. Kaksi solot, kaksi erilaisia laidunnossuunnitelmat. Kun sulla on yksi lammaslauma, yksi emolehmilauma ja yksi, yksi sonilauma, sitten meillä on kolme solot, sitten myös kolme laidunnossuunnitelmat. Ja. Ne siellä punaiset olivat askeleet tai vaiheet 9, 10 ja 11. Ne ovat ne keskinäiset vaiheet, miten minä haluan nyt näyttää teille ihan siellä lomakella. Kaikki aloittaa näin, että me tulistetaan meidän laidunnuskartat. Sitten täällä on se laidunnussuunnitelma olemassa. Se kiva juttu on se Holistic Management International kehitti se laidunnussuunnitelma, mutta Tuomas Mattila kehitti sen eteenpäin. Ja se hieno juttu on, että se laski jutut automaattisesti. Se haaste on, että me täytyy joku verran tiede, just se taustatieto, mitä minä koitan antaa teille. Meille on neljä erilaisia osat. Meille on se osa, mihin laitetaan meidän laitomet. Meille on se osa, mihin laitetaan meidän eläinten tiedot. Meille on sitten se osa, miten laitetaan ne laidon siirrot, mihin ne elämät siirretään ja kuinka montako päivä ne ovat siellä. Ja sitten meille on se on erittäin makea ja se on uusi integroitu Tuomakselta, se tarkistuskohta, missä me tiedämme, näemme kuinka paljon laidunnuspäivä me on saanut per lohko, kuinka paljon eläinten päivä me on saanut per lohko, kuinka paljon reho se lohko on tuotanut ja kuinka paljon sato me on saanut per hektaariakin. Ja kuinka paljon eläinpäivä per hektaaria ne pellot on antanut meille. Ja? Esimerkiksi 300 eläinpäivä per hektaaria tarkoittaa, kun ne eläimet syö 15 kilogrammaa per päivä, että me on saanut noin 4500 kilogrammaa kuiva-aine. Ja? Se sen tarkoittaa. Sitten me näemme myös, kuinka paljon meidän systeemi tuota kuukaudessa, mitä myös kiva. Me näemme esimerkiksi, että se kesäkuussa se oli vähän vähemmän kuin heinäkuussa ja näin poispäin. Ja voiko se olla totta, sopiko se sen ruohon kasvukäyrän mukana, onko se järkevä? Kaikki me pystymme vähän arvioida. Filip, tänne tuli yksi kysymys, otetaanko se heti tässä kohtaa? Heti. Syksyllä laiduntamisen optimaalinen lopettamisajankohta, kysymysmerkki. Laidun kokonaan pois käytöstä, kun lehmät eivät enää syö kaikkea tai enemmistöä ravinnostaan suoraan pellosta, vai voiko jättää jonkin osan jalottelulaitumeksi vielä senkin jälkeen? Se on tosi hyvä kysymys. Milloin lopetetaan se laidunnus? Se riippuu vähän, kuinka hyvin se laidunsysteemi on kehittynyt. Tärkeää on, että me antamme syksyllä riittävän paljon jäännös vielä. Huono on, kun ne laitumet on ihan tyhjäksi syöty, koska se tarkoittaa, että meidän juuret on heikko ennen tarvina. Se tarkoittaa myös, että enemmän kasvit kuore tarvin aikana. Ja se tarkoittaa, että kun lopetetaan, kun ne laitumet olisivat täysin lopussyöty ja sitten se kasvukausi loppu, minä sanoin noin Etelä-Suomessa lokakuun keskivaiheessa, sitten meidän laitumet tarvitsevat sen kasvukauden alussa vielä 60 päivää, että ne juuret taas palota, koska ne ei palota tarvina. Ja? Että on aina hyvä katsoa, että kuitenkin muutamia lohkot, ja ne ovat ne lohkot, missä ne eläimet sitten lehtee keväällä se ensimmäinen kerta, että ne on saanut riittävän paljon lepo, rauha, ja että siellä on riittävän paljon jäänys myös jäänyt. Joo, se on tärkeää. Ja sitten, milloin lopetetaan? Meille on nyt se ensimmäinen vuosi, viime vuonna meillä on ollut hiholaumalle
muutamia hektaareja, missä me on koetanut se ensimmäinen kerta se varastointilaitonus, tarkoittaa me 60 päivää ennen kasvukauden lopussa me on antanut muutamia hektaareja vaan kasva. Me varastoitin se lohko. Ja sitten kun se kasvukausi loppui, me siirrettiin ne hiehot siellä sinne. Ja sitten me annettiin niille, me on tiennyt kuinka paljon kuivamassa sille kasva ja kuinka paljon eläimet tarvitsivat päivä. Sitten oli helppo määritellä, kuinka iso ne alueet, mitä annettiin joka päivä, pitäisi olla. Ja sitten meidän laidunnuskausi loppui sitten marraskuussa. Kun meillä olisi ollut enemmän hyvinvoiva laiton, tarkoittaa vanha laiton, missä myös se pinta pystyy kantaa, se on myös tosi tärkeä. Kun se laitonmaa on liian pehmeä ja se syksy on satainen ja se on vielä just kylvety, se vaan ei kestä. Sitten me rikotamme enemmän kuin me oikeasti antamme, mutta, tai saamme irti. Mutta kun se laidonmaa on vanha, hyvinvoiva, kun se valikoima siellä, ne kasvit, mitä siellä kasvaa, on myös näin, että ne kestä, se tarjottaminen myös merkinnä olosuhteessa. Sitten me voisimme potentiaalisesti jatkaa ihan joulukuun asti. Kanadassa minun mentori, hän laidonta ympäri vuoden. Ja miten se tapahtuu? Ensiksi hänen lauma on niin iso, että se rehua, kuivuaine, mitä se systeemi pystyy tuota, riitä niille ympäri vuoden. Se tarkoittaa, että hän varastoi ensiksi hän antoi se kasvava rehua laidunnuskauden aikana, ja sitten hän varastoi niin paljon kuin mahdollista, ja ne eläimet oppii syödä se varastoitu rehua, se pikkuhiljaa laskee se energiapitoisuus, mutta se kuitenkin pysyy aika hyvässä tasoilla. Se antaa sen niin kauan kuin se riittää, ja se voi olla, että se riittää koko tarven läpi. Ja ne eläimet oppii laiduntaa myös sen lumen läpi, mitä on Euroopassa jotakin ihan käsimätöntä, mutta viljaeläimet tekee sen. Ja ne osaa sen, koska ne on koko ajan laitumella. Se ainoin haaste, mitä voi tulla, minä ei sano, että se on pieni haaste, mutta se on jotakin, mitä on mietittävä, on kuin se lumi jääty, ja sitten ne eläimet ei ennen, se vanhojen toiminen ei saa, ne ei pysty ennen saada se ruoho sille alta. Sitten ne laittaa heinäpaalia laidunmaille, siihen, missä se laidunmaa tarvitsee ravintoaineet. Sitten se vastus on, että se laidunskausi voi olla, että se menee ympäri vuoden. Se voi olla, että se on, kun se lauma on niin iso, että se just riittää kasvukauden aikana, se riittää kasvukauden aikana. Kun kaikki laitumet on nuori ja se syksy, alkusyksy se on jo merke ja minun eläimet on minun emot paino 800 kilogrammaa, se voi olla, että se on pakko sitten ottaa ne eläimet sarjan takia aikaisemmin pois. Se on oikeasti vaikea sanoa, mutta potentiaali on 365 päivää ja sitten se on tilannetajoinen, mikälainen systeemi mulle itse on. Kiitoksia vielä kaikille tähän väliin, että mä laitoin tuohon chattiin tuon linkin tuohon nettisivuun, mistä laidunnuslaskuri löytyy, jos haluatte itsellenne sen siitä nyt ladata. Mut ole hyvä, jatka vaan, kello käy. Laitunukset. Siellä meillä on ne laitunmaat. Laitetaan se nimi sinne, pinta-ala. Ja sitten se laitetaan, kuinka hyvä ne laitumet kasvaa. Se kaikin paras pelto, me voimme jakaa se kaikin paras aviointi myös muutamia kertaa, saa 10 piste, se huonoin saa 1 piste. Ja? Se voi myös olla, että meillä ei ole niin huonoja laitumet, että joko saa 1 tai 2. Se voi myös olla, että kaikki on suhteessa hyvä, mutta me täytyy vähän avioita, kuinka hyvin ne kasvaa. Ja? Se antaa meille tämmöinen alussa tämmöinen lehtikohta, että me pystymme suunnitella meidän laidunnus. Sitten se automaattisesti laskee ne laadupisteet yhteen, se kertaa se pinta-alueelle, se pinta-alla kertaa se laadupiste, ja sitten me saamme ne pisteet siellä. Se laskee sen automaattisesti.
Se seuraavana askele on, että me määritelemme meidän lepoaika. Minä sanoin 30 ja 60 meille tämmöinen sopiva määrä. Se on toiminut meille kuivana kesänä tosi hyvin, kuin joka haluaa koeta. Ja se voi toimia hyvänä vuodessa 25 ja 50. Se voi myös toimia. Aina on sitten se on aina pakko suorata, miten se miten tapahtuu. Se sitten automaattisesti laskee, kuinka paljon laitunuspäivä, kuinka pitkä se laitunus sitten keskimääräiseltä kestä. Ja sitten se automaattisesti laskee, kuinka paljon, kuinka pitkä ne elämät on minimissa ja maksimissa per lohko. Minimissa, kuin se laitunuskausi on lyhyt. Lepojakso on lyhyt, maksimi, kuin se lepojakso on pitkä. Se on se ensimmäinen osa laidunnussuunnitelmista. Se toinen on, että me määritelemme meidän keskimääräinen emon paino. Olisi hyvä, kuin me tiedämme sen suhteessa tarkka. Sitten me laitamme, kuinka paljon me syö päivässä. 3% on tämmöinen aika hyvä prosentti määrä. Sitten me lähetämme meidän eläinten ryhmät sinne, emoja, vasikat, hiehot, sonnit, sen määrä. Ja sitten niiden painot sinne. Ja? Me haluan huomioida, että ne vasikat kasvaa toivottavasti kesän aikana. Se on se syy, miksi se kilogramman määrä kasvaa ylöspäin. Hiehot kasvaa. Ja se sonni on jo täysin kasvanut, se ei kasva aina. Ja se automaattisesti laskee ne eläinyksiköt. Ja? Se automaattisesti laskee, kuinka paljon standardisoidu eläinyksiköt meille sitten on. Ja se myös nousee ylöspäin pikkuhiljaa, koska meidän vasikat ja hiot kasvaa, koska niiden paino kasvaa, myös se eläinyksikön määrä kasvaa. Ja sitten se on mahdollista suunnitella ne laitonsiirrot. Että siellä se esimerkki näytä, että me aloitetaan siellä heitukka-mäessä viikko 22. Ne ovat siellä 6 päivä. Sitten viikko 23. Siellä vielä yksi päivä meillä olisi vielä varastossa sanotusti. Sitten ne siirtyy eteenpäin pitkä sarat. Ne ovat siellä 4 päivä. Miksi? Koska me olemme alussa. Se laidunnuspäivän määrä, kuin se lepo on 30 päivä, on 4 päivä. Ne ovat siellä just ne 4 päivä. Sitten se siirtyy eteenpäin. Ne ovat kuivuri A ja B, koska se on uusi perustettu. Me siirrytään niitä rantapellolle. Katsotaan, kuinka pitkä ne voi olla siellä. 4 päivää, okei. Ne ovat siellä 4 päivää. Ensiksi viikko 23, lopussa 2 päivää. Sitten se on viikon vaihto, vielä 2 päivää. Siirretään eteenpäin takakorpille. Siellä meillä on 5 päivä olemassa. Ne ovat siellä 5 päivää. Ja näin se menee. Heinäkuussa me näemme sitten meidän lepoaika, koska se kuivuus iskee, me päivät on lämmin, vesi ei ole paljon olemassa. Me antamme enemmän lepo, tarkoita, ne eläimet on siellä pidempi olemassa. 16 päivä on se maksimi, ja me näemme 7 plus 2 on 16, ja näin me menemme eteenpäin siellä. Heinäkuussa se on just näin, että ne uusi perustettu nurmet, kuivuri A ja B, ne kasvaa jo jonkun verran rehua, sitten ne eläimet saa jo laidonta kevyesti. Niitä maita, me siirretään niitä sinne. Ja. Kysymys tässä. Mun versiossa tämä lähti tuosta viikosta 18 täyttämään, että jos mä en halua, niin deletoidaanko ne vaan sieltä pois ne sitten ne joo aikaisemmat viikot? Ilman muuta. Joo, okei. Okay.
Ja, se riippuu aina. Meille viime vuonna sen aloittanut jo just viikko 22, mutta teemme vuonna se voi hyvin olla, että se on vähän aikaisemmin. Että sen tilanne tajuisesti. Ja siellä alhaalla se laskee automaattisesti, onks joku viikko täynnä. Ja? Kun tulisi joku virhe, esimerkiksi täällä on yksi alussa, siellä on vain 6 päivä viikossa köydetty, sitten se näyttää, okei. Okay. Se voi olla, että sillä on virhe. Ja? Hyvä on, kun kaikki 7 päivä on köytetty. Ja sitten periaatteessa... Saatko sä vielä toisenkin, että toi järjestys, että kun sä oot noita laidunlohkoja tuohon laittanut, niin onko ne jossain niin kuin logistisessa järjestyksessä sulla mietittynä toi heitukkamäki ja pitkät sarat ja kuivuri ja niin edelleen, että se olisi niin kuin se järjestys, missä niitä mennään. Minä lehten muutamia askeleita takaisin ja näytän, mistä se johtuu. Odotan. Joo. Täällä oli joku toinenkin käsi vielä jo ylhäällä. Joo. Ensiksi minä mietin, missä ne eläimet on ollut syksynä. Mitä oli se viimeinen lohko? Se on aina huono, kun ne eläimet aina lopettaa samalla pelolla, koska syksynä sen aika usein se viimeinen pelto saa se isoin isko, koska se tulee kylmä, eläimet syö enemmän, sademeren nousee ja se voi olla, että se on huonossa kunnossa. Kun se saa viimeisenä se isko ja sitten otetaan se pelto sitten ensimmäiseltä, se on se kaikin huonoin. Ja kun toistetaan just se tapa, sitten se lohkovaama kehittyy kaikin hitammin. Just temmosia köytönestapuja, mitä ei ole oikeasti terveellisiä, se kannattaa ensiksi miettiä. Sitten se kannattaa miettiä, onko joku pelto, mitä tarvitsi enemmän huomioon. Se tarvitsi vain enemmän lepo, koska se on uusi perustettu. Se kannattaa myös miettiä, onko joku pelto, mitä minä ei pysty ottaa mukana ihan alussa, koska se tarvitsi enemmän lepo, tai se on just uusi perustettu, tai se on liian merkeä alussa. Just tämmöisiä juttuja on pakko miettiä läpi. Ja se piste 5, 6 ja 5 ja 6 just kertoo siitä. Että me täytyy miettiä, miten ne pelto vaahti ja onko siellä jotakin, mitä minä haluan korjata. Ja sen kautta syntyi sitten se järjestys. Ja se muuttui joka vuosi. Ja se ei ole automaattisesti aina sama. Ja miten on automaattisoitu? Se aina riippuu, mitä minä haluan sieltä. Just. Joo, yksi käsi ylhäällä. Otetaan kysymys tähän väliin. Me mennään nyt vähän yli ajalle, mutta kun me tallennetaan tämä, niin voitte, jos joudutte poistumaan nyt puolelta, niin voitte katsoa myöhemmin. Yksi dialogi. Se ei kestikään. Okei. Mutta joo, otetaan kysymys. Joo, kysyisin tuosta just kun arvon, että koska mä ne sinne sitten päästän aamusta, kun niin sitkeässä ja aamusta kuin siis keväästä, että koska aloitan sitä laidun kautta, tuossa just seuraan noita nurmia ja on käynyt niitä katsomassa ja just huomaan niitä kasvueroja siellä kyllä, mutta sitten se, että milloin mä päästä sinne, että tietysti jos ajatellaan, että puolet pitää syyä vaan, niin sittenhän siellä pitäisi jo olla aika lailla. Se on varmaan se kaikin vaikein päätös, koska minä antan yksi esimerkiksi. Yksi tuttumus tähän aloitti viime vuonna tosi aikaisemmin, koska se oli huhtikuussa jo niin lemmin, että toukokuun alussa siellä oli jo jonkun verran rehua. Ja sitten iski hänelle tämmöinen suhteessa kylmä kausi. Ja se tilanne oli sitten näin, että se ruoho ei ole kasvanut yhten kaksi viikkoa ja sitten hän laidunsi kaikki lohkot läpi ja sitten se kasvu vaan kokonaan loppui. Se kannattaa vähän katsoa, kun aloitetaan liian aikaisemmin, se voi just olla, että se on vielä liian kylmä ja se kasvu ei oikeasti lehte. Se on aina hyvä, kun tiedetään, että se lämpötila jää tasaisesti, että se on tämmöinen varmuus, että se kasvaa. Ja sitten jonkun verran täytyy olla jo kasvamassa, ja ne ensimmäiset lohkot, minä sanoisin, minimi on 15 senttiä, koska se tarvitsi olla jonkun verran jäännös täytyy olla.
ja se maksimi on kaks viis kolmekymmentä, koska kun se on sitten liian paljon, kun odotan liian pitkä, se voi sitten olla, että meidän viimeiset lohkot on sitten jo siemenkypsä, ne tuottaa jo siemeniä. Ja se on vaan, laiduntaminen on taito ja tieto. Se on just jotakin, miten vaan kannattaa koeta, miten on se sopiva tapa reagoida. Ja vaan myös se, kuinka kostea ne pelot ovat. Kun ei ole kuivunut kunnolla vielä keväällä ja aloitetaan, se voi myös olla, että se aiheuttaa ongelmia. Autoiko se vähän eteenpäin? Joo, kyllä auttoi, kyllä. Ja tuossa itse asiassa viime kesänä mä huomasin sellaiset, että se riippuu kyllä tosi paljon siitä kasvilajeistakin. Tuli oli yksi sellainen apilamailashässäkkä, missä oli monessa, se kasvoi aika pitkäksi, mutta kun siinä oli sitä kasvustaa niin monessa tasossa, niin se riitti ja se kasvatti hyvin. Ja sitten siihen jäi tosi hyvä panssari ja se on just se koelohko, niin nyt siellä vihertää jo, tai on jo hetken aikaa vihertänyt, että se on ihan selvästi eellä kaikkia näitä muita kappaleita. Just, hyvä juttu. Ja. Hyvä, hyvä. Joo, minä näytän teille se viimeinen dia. Sen just se tarkistus on aika makea, koska sitten siellä me voimme just soittaa, miten meidän pelot kehittyy joka vuosi toivottavasti vähän eteenpäin. Tai kun ei kehity eteenpäin, sitten me kuitenkin näemme, että meidän rehutuotanto koko ajan laskee alaspäin ja me pystymme reagoida. Se on jotakin, mitä on tämmöinen tosi hyvä päätöksentekoväline ja tuo paljon sisään. Ja se on sitten se laidunnussuunnitelma. Se on se. Meillä on ne neljä osat. Kaikki on pakko töitä ja se kaikin tarkin juttu on, että me mietimme meidän siirrot, mihin siirretään ne eläimet milloin. Ja se on sitten aina se vaatii aika paljon luovuus ja tieto omasta laidunnussysteemistä. Muuten se on tärkeää, että ne lepojaksot ei ole liian lyhyt. Ja että me avioimme meidän eläinten paino hyvin, koska kun se paino ei ole hyvin avioitu, se voi olla, että että meidän reho vaan ei riitä. Kun me uskoisimme, että meidän eläimet vaan paino, ne 500, mutta ne paino sitten kuitenkin 600. Ja? Just. Nyt minä olisin valmis. Yksi vinkki vielä. Siellä YouTubessa on yksi video, kestä 12 minuuttia, ja siellä Tuomas Mattila kertoi myös, miten töydetään se laidunnussuunnitelma. Ja kun tuli tämmöinen tunne, että okei, nyt minä haluan kuitenkin uudestaan katsoa, miten se toimii, se video auttaa vähän eteenpäin. Sitten minä sanon kiitos, ja odotan kysymyksiä, kun meillä olisi vielä aika. Hyvä, kiitos tosi paljon, Filip. Kiitos, Eija.